Valkeakosken Haka on perinteikäs vuonna 1934 perustettu jalkapalloseura. Haka on voittanut 9 Suomen mestaruutta ja 12 Suomen Cupin mestaruutta. 1960-luku oli joukkueen kulta-aikaa. Haka vei 3 mestaruutta ja 3 kappia. Haka vei myös ensimmäisen tuplan 1960 voittamalla SM-kultaa sekä kapin. Hakan 2010 kauden valmentajana toimii joukkueen pitkäaikainen pelaaja Sami Ristilä. Yksi Suomen hienompia jalkapalloseuroja ja tehtaan kenttä paikkana itsessään, niin kyllähän se jokaiselle varmaan saa sana jalkapallo mieleen ja jalkapallo yleensäkin. Erittäin hieno miljöö, pienessä kaupungissa iso seura ja yksi Suomen kunniakkaimpia ja menestyksekkäimpiä seuroja. Kun puhutaan Hakasta, on joka kerta mainittava yksi mies, Valeri Popovic. Vallu teki Hakan paidassa 15 vuoden aikana 151 maalia. Hänet valittiin 4 Veikkausliigan parhaaksi pelaajaksi. Hän on myös Veikkausliigassa eniten maaleja tehnyt pelaaja ja jakaa Kimmo Tarkkion kanssa ennätyksen yhden kauden tehtyjen maalien määrässä. 23 maalia 29 ottelussa kaudella 1999 FC Hakan riveissä. Vuonna 2008 FC Haka ajautui taloudellisiin ongelmiin. Huhtikuussa 2008 perustettiin osakeyhtiö pelastamaan FC Hakan toiminta. Tukijoiden panos oli erittäin merkittävä koko seuran selviämisen kannalta. Osakeyhtiön pääomistajaksi tuli yhtiöidensä kautta Hakan entinen pelaaja Seppo Koskinen. No kyllähän se näkyy, että olosuhteet on tuon pukuhuoneet ja kaikki niin todella hyvät. Että ei varmaan ilman se duo olisi tuollaiset tilat. Todella tyytyväinen on noihin Sedun satsauksiin. Sedun suosituimpiin konsepteihin kuuluva Onnella ravintolaketju olisi yhtä nuorta rikkaampi, mikäli Atlantiksesta siirtynyt Gela ei olisi huippulupaava jalkapalloilija. Gela on kosovolaistaustainen, hyvän kosketuksen omaava tulevaisuuden toivo jopa maajoukkueelle. Vähän pieni paikka, mutta ainakin Haka on täällä niinku suuri juttu, että sen teki kyllä täällä viihtyy, että Tampere on lähellä tossa ja et ihan tyytyväinen, että tossa kentän vieressä asustelen. Lyhyt matka treeneihin ja peleihin. Joo, todella lyhyt matka ja hieno asunto, mitä Sedu on rakentanut tossa pelaajille, niin hyvät olosuhteet on kyllä asukki. Gela arvostaa Hakan perinteitä. Niin kuin Haka haluaa myös niin kuin menestyä Suomen kartalla, päästä Eurooppaan ja näin, että mä haluan kanssa olla sellaisessa seurassa, että joka ei taistella aina siellä putoamisesta ja näin, joka haluaa mennä eteenpäin. Totta kai haluaa jotain mitalleita saada tässä uran aikana kanssa. Kauden 2010 Haka on aloittanut odotuksiin verrattuna hyvin. 6 kierroksen jälkeen kasassa pisteitä on yhteensä 11. Pisteitä tuli ihan ok määrä ja meidän peli on mennyt oikeaan suuntaan. Me aika vaikea tehdä meitä vastaan maaleja. Kyllä sen alkukauteen nähden ja talven valmistautumisen nähden niin piste ja tuloksellisesti ihan ok. Haka on suuri osa suomalaista jalkapallohistoriaa. Nyt eletään tiukkoja aikoja, että joka puolella leikataan ja kaikki tapahtuu näin nopealla sykleillä, niin jalkapallossa on tietysti vaikea reagoida aina niin nopeasti, koska mennään kausi kerralla, mutta me ollaan menty silti hyvään suuntaan koko ajan. Me ei olla hirveästi jouduttu tinkiin joukkueena mistään, että kyllä tässä uusiutumiseen edelleenkin vaaditaan niin kuin tiettyjä uhrauksia varmaan siltäkin puolelta ja kyllä Sedu on niin kuin paljon pistää itsensä likoon tässä hommassa. Tehtaiden sulkemiset ovat tulleet pienille kaupungeille liiankin tutuksi globaalin teollisuuden myötä. FC Haka Oy:lle täytyykin toivoa vain hyvää ilman liian pikaista uutta osakeantia.